Alright. Yeah. Nyt tästä lähtee. Tästä lähtee, kuulkaa. Mennään ihan täysin. Täällä laitetaan metsin jengiäkin. En ole feikki. Video tulee. Pistää sen. Niin, sieltä sitten näette videot, jos haluatte. Alright, elikkä vedetään hei kynäriin tästä vähän tälleen, hei tälleen, näin päin. Kato ihmeessä vaan. Droopilyksi, vai mikä se on? Mitä hittoa mä kuolin? Aha! Season's greetings, kiva juttu. Näin mennään, hei. Vedetään vähän kahvia. Mä en ihan varma, mitä toi mun... Haloo, katotaas. Juu. Näin mennään, hei. Kai sieltä jotain kuuluu, ihan hyvä. Ai niin, vois voi asetkin ostaa. No ehkä ensi kerralla sit. Mitä hittoa muut? What the fuck, on tuli joku ase jostain. Noni! Ase tuli jostain ihan pihalla, kun lumiukko ei se haittaa. Tästä on kännykkä tohon piilaan. Ihan pihalla olla jo. Huhhuh. Mistä mä sen aseen sen sain? Niinku mitään haju. Eikä saa, että... Kummanis mä mut olin? Ah, mä oon näillä Counter-Strike-kavereilla. Niinku mikä... Counter-Strike... Oh, oh yeah. Spekataas tätä näin. Tää on joku kunno... Äijä. Vetelee hirveet setti hyppimaan. Mikä se on? Oho, avikka. Oho. Ei merskeles. Hups. Pistääs tuo tolleen. Resume game. Hetkinen, mikäs toi oli? Oho, joku tommonen. Voitetaanko me tää roundi? Kyllä me vissiin voitetaan. Ah, jätkät siinä vaan diffusa. Siinä on hieno nimi jollain. Vihreitä kuulijaa konvehteen. Vai mikä se on? Okei, elikkä nyt otetaan tommonen F1. Nyt meillä on hei silenceritkin. Mä osasin pistää. Sen piti vaihtaa tuolta mestolta. Nyt on silenceri pois. Pistää se takaisin. Hetkinen. Tosta menee kyky, joo. No tuu nyt eteenpäin. Himmeet meininki. Hei vitsi, mä sain joku killassisti. Aika hullu. Oho, kännykkäni pirisee. Eikä se haittaa tässä vaiheessa. Siinä on jätkä lepäilemässä. No, sieltä joku ampuu. Sitten. Onko tää F päällä? En usko koittaa. Kai se kohta selvi. Tapetaan joku oma tossa noin. Ei siis sit sen ihmeempää. Ai saastan, siinä on joku vihollinen. Hyvä jätkät. Nyt katsokaa mennään he. En tiedä koska tulee. En tiedä yhtään. Ui vitsi, me voitettiin tää reuni. Ai, kata. Ehkä huomenna. En tiiä. Mitähän kartta me nyt pistää? Pistää toi joku kutonen. Pitäisikö sitä yrittää tappaa joku? Tälleen virtuaalisesti. Sitä virtuaalipanosta menemään niin perkeleesti, että mitään rajaa. Katsotaan, jos löytäis. Ui vitsi, tuo joku jätkä. Kaikki kuoli siihen niin vähän siisti. Hei, älä minua ammu. Äkkiä karkku.
Hieno taulutus. Hui helvetti, älä minua. Kattokaa. Nyt on joku kämpimästä. Ei ollu. Oh my god, siellä on vihollinen. Äkkiä karkuu he. Mä taisi kuolla vähän siisti. Eikö se on oma tuolla jo? Eikö se taista? Älä minua. Hullu jätkä tuli sieltä AK:n kanssa. 762 vaan eteenpäin, niin perkeleestä. No, jumalata! Lipas loppu! Ihkuu! Hyvä jätkä, purkakaa sen, mä vedän kahvisi vaikka. Joo! Hyvin minä osun, kuulkaa. Ei tässä jaksa tähtää. Se on toi silenceri, se kusee. Ei mulla tota mikki aktivoitunut tässä pelissä. Pistin pois. Hei jätkä, tää heitti sinne smoke. Hui perisä! Jätkä kuoli siihen niin. Hei tulkaa auttaa minua. Mä kuolen tänne kohta. Hahaha, mun päähän sitä jätkä! Vai ampuu se minua päähän? En tiiä. Ainakin hirlot siellä on seinällä. Ei serkele! Joo! Jätkä tuli siellä hirveä sykkiä. Mitä peristit, kun se kuoli? Melkein kuoli! Kaksi melkein kuoli. Eiku yksi kuoli, joo. Sille ei paljon jäänyt. Ostaa Singon seuraava raunia. Oliks täs Singo? En tiiä. Se on kuin achievementinkin. Tuo sen primer. Mulla on rahaa kuin Roope Ankala. Mitä hittoa? Very cool. Ah, jätkä istuu tähän. Mitä tää tekee? Kikkailee. Nyt kyllä vähän kuuntelen tuolta mun monitorisysteemistä, että miltä nää nyt kuulostaa nää mun äänet. Tässä vaiheessa ihan hyvä lähteä, kun 7 minuuttia on asettu. Tsekataas. Miltä tämä kuulostaa? Kyllä jotain kuuluu. Ihan hyvä. Ihan hyvät kuuluu, joo. Oho. Nyt voi ottaa kuulokkeet pois. Pistää toi nappi vielä tosta tolleen noin. Hommas kulaa, ehkä. Pitää vähän nostaa penkki. Noho. Hei, voitetti! No niin. Pitääks mun vetää toinen roundi tähän putkeen? Ai vitsi, se on kyllä lataa jonkun jutu. Se on joku ihme kartta, mitä mulle ei oo. Oh shit. No, vedetään täältä tähän näin. Tämmönen 8 minuutin pätkä. Katsotaan. Jos tää lataa joku 5 tuntia, niin sit pistän kyllä poikki. Best out of 15 rounds. Juu. Ehkä me pistetään tää tähän näin. Jatketaan seuraava kerralla tää seuraava kartta, niin ei tullu sit se hirveen pitkään. Tässä tuli tämmönen 8 minsa. Pläjäys. Katsotaan seuraavalla kerralla sitten. Tää tuskani. Vai mikä toi? Alright, ihmetellään siellä. Joo. Alright, moro.